isän kotona ja äiti oli joskus aika sairaana, kun olin koululainen. Isä lähti etsimään lääkäriä Helsingistä, kun aluksi äiti jäi män hoitoa vuodeosastolla Salon aluesairaala, kuulin, kun he tulivat. Joskus kotiin ja äiti ja isä lähtivät Savoon hierojan luo, menin mukaan, kun pyydettiin, olin murrosikäinen tama ihminen, asui junan vaunussa erakkona metsän keskellä Vitostien varrella ja alkoi puhua. Ufoista selvännäkijä, joka oli hierojan vaimo, kaksi vanhaa ihmistä huijasivat minua, kun olin nuorena niin kiltti, että uskoin näitä äitin tuttuja, jotka siellä metsässä ottivat vastaan, ja koulupoikamies. Oli hieroja eräänlainen naprapaatti, nikama käsittely suomen kielellä. Meille tuli perheenä tänne Halikkoon aika paljon aivopesua tästä hierojasta, joka oli puhelimen toisessa päässä. Savossa kävimme. Usein hierojan kotona ostimme maatilan, ja kuulemma Ykköstien paikka on vaarallinen, että Merenlahti, joka on Salon seudulla ja meille kotiin, näkyy Halikkoon Halikonlahti tai Merenlahti, niin tämä. Savolainen sai vakuutella, kun oli ikäeroa häneen, että tulee mereltä hyökyaalto, tämä siis joskus 80-luvulla, ja kävin siellä kotona itse hierojan luona omalla autolla 90-luvun alussa, minusta tehtiin torimyyjä Savon torille, vaikka asuin Turun lähellä itse perheeni kanssa. Esimerkin voin sanoa myös, kun olin hankkimassa moottoripyörää joskus lapsena 16-vuotiaana tai silloin, kun olin sen ikäinen, kun pojat sellaisia Halikossa tekevät 1980-luvulla. Tämä nainen puhelimessa väitti, että tulee selkävaivoja ja saasteita liikenteestä. Olin vasta asunut omakotitalossa 5 vuotta ja olin joku 15-16-vuotias. Ensin mutta sain kuitenkin sen kulkuneuvon Salosta, ajoin sillä -86 ja -87 14 200. Ero a casa di papà e la mamma a volte era piuttosto malata. Quando ero uno scolaretto mio padre è andato a cercare un medico a Helsinki, quando mia madre è rimasta per la prima volta nel reparto. Nell'ospedale della zona di Salo ho sentito, quando sono tornati a casa qualche volta e mia madre e mio padre sono andati a vedere la massaggiatrice, quando mi è stato chiesto, quest'uomo viveva in una carrozza del treno in un'eremita in mezzo ai boschi lungo il Vitozzi, e iniziò a parlare di UFO, uno stregone che era la moglie di una massaggiatrice scolaro, un uomo era un massaggiatore, una specie di trattamento della vertebra naprapatica in finlandese. Siamo venuti qui come famiglia ad Alicco, un sacco di lavaggio del cervello da parte di questa massaggiatrice che era all'altro capo del telefono a Savo. Andavamo spesso a casa del massaggiatore. Compravamo una fattoria e, secondo quanto riferito, il posto numero uno è pericoloso nella baia del mare che è Salon nella regione, e la nostra casa si affaccia sulla baia di Alicco o sul mare Bay. Quindi questo Savolainen è riuscito a convincerlo, quando c'era una differenza di età in lui, un maremoto viene dal mare, quindi questo era un periodo negli anni 80 e sono andato a casa a vedere una massaggiatrice nella mia macchina. Posso anche fare un esempio: quando compravo una moto a volte da bambino all'età di 16 anni, o quando avevo la stessa età dei ragazzi di Alicò negli anni 80. Tuttavia, ho ricevuto quel veicolo da Salo in tempo per meno 86 e meno 87 14.200.
sitten tuli se aika, kun piti hankkia ajokortti ja auto ja harkita. Lopulta se meni niin, että hän suositteli tuttua autokauppaa, joka on heidän tuttu, oli Kouvolassa, ja sain Nissanin autoksi etuvetoinen. 1,5 litran moottori, kaksiovinen hatchback, viistoperäinen japanilainen, myin sen itse siskolle vuoden kuluttua ja ostin kaupasta stereot 10 000 markkaa. Sain Salon Vehosta hyvän auton BMW ja tämä ennustaja. Selvännäkijä yritti puhelimessa kieltää, että mitään käytettyä autoa nuori ei saa ajaa tai mennä Helsinkiin autokauppoihin. Tuolloin oli joku vuosi 1988-1990, kävin armeijan kutsunnoissa ja yritin kävely. Lenkkejä tehdä, kun pidin vuoden lukion jälkeen vapaata koton Amaaseudulla, sairastuin Tammisaaressa aika nopeasti ja olin makuulla vuodenlevossa. Olin heikompi kuin muut siellä armeijassa, mutta minusta tuli hyvä työntekijä äidin luo, torimyyjä kesäaika Itä-Suomen kesätorille, ja lopulta kun ei lama-aikana ollut kellään rahaa Savossa 1995 lopetin myymisen ja pääsin insinööriopistoon Turkuun, muutin sinne asumaan. Olin tuolloin 25-vuotias ja päätin kaverin kanssa mennä tanssikurssille tuolla Raisiossa. Hän oli kunnon turkulainen tekun luokka kaveri, armeijan käynyt, autopuolen meistä tuli hyvät kaverit, mutta päätin hakea työtä, kun koulu meni keväällä tauolle ja oli kesälomien aika Turussa. 1996 keväällä sain suhteilla kuukauden työtä hallissa, joka Turun seudulla valmisti armeijan huonekaluja. Ja huonekaluja vein auton kuljettajan kanssa Turun sairaalaan, sain ajaa huonekalutehtaan isoa kuorma-autoa kesätöissä, päätin työsuhteen ja menin viikon loppuna vanhemmille tänne Halikkoon, tuolloin oli kesä 1996, äiti kuitenkin oli muuttunut riiteleväksi ja ajoin häntä pakoon, mutta ehdin lukea aamulla päivän lehden ja näin työpaikka-ilmoituksen ja kaveri oli maatilla asuva koulupoika, juttelin hänen kanssa ja hänkin puhui työpaikasta. Ajoin sen maatilan kautta lauantai aamulla ja soitin maanviljelijälle aikaisin, sain luvan mennä Turkuun ja odottaa puhelimen luona valmiina, että miten käy, vaimo soitti ja käski maanantaina tule tänne töihin maanantai aamuna 2. Poi è arrivato il momento in cui ho dovuto prendere la patente e le auto da considerare. Finalmente è andato così che mi ha consigliato un concessionario di auto familiare che è familiare a loro a Cuvola e ho ottenuto un'auto Nissan con un hatchback a due porte da 1,5 litri. Giapponese 10.000 metri, ho ricevuto una buona macchina da salo per la BMW e questo indovino ha cercato di negare al telefono che nessuna macchina usata un giovane dovrebbe guidare o andare alle concessionarie di Helsinki. A quel tempo era 1988-1990, sono andato all'esercito e ho provato a fare una passeggiata quando mi sono preso un giorno libero dal liceo in campagna. Mi sono ammalato abbastanza rapidamente a Ekenas, non avevo soldi a Savo nel 1995 e ho smesso di vendere e sono andato a una scuola di ingegneria a Turku, mi sono trasferito lì, avevo 25 anni all'epoca e ho deciso di andare a un corso di ballo con un amico a Raisio, era un bravo ragazzo di Turku, siamo diventati bravi ragazzi, ma ho deciso di cercare un lavoro quando la scuola si è presa una pausa in primavera ed è arrivato il momento delle vacanze estive a Turku nella primavera del 1996. Ho avuto un mese di lavoro in una sala della regione di Turku che produceva mobili per l'esercito e ho portato l'auto con un autista all'ospedale di Turku. Ho avuto il tempo di leggere il giornale del giorno la mattina e ho visto un annuncio di lavoro e il ragazzo era uno scolaro che viveva nella fattoria, gli ho parlato e ha parlato di tanto in tanto del
Lavoro nella fattoria sabato mattina, ho chiamato il contadino presto, ho ottenuto il permesso di andare a Turku e aspettare il telefono la moglie ha chiamato e mi ha detto di venire qui a lavorare. Lunedì mattina 2. Oli kyseessä lottovoitto, joka on auttanut minua elämässä 26 vuotta. Työkaverit olivat kaikki jotain muuta kuin mitä olin ehtinyt Suomessa asua ja kasvaa ja uskoa näihin asukkaisiin, miksi torilla kauppaa. Tein ei siellä ollutkaan näitä ihmisiä pois ja vaihdoin kävin yksi päivä omalla autolla pääsykokeissa Porissa ja odotin, että no piti Turusta muuttaa, sain opiskelupaikan ja panin ilmoituksen lehteen ja sain vastauksen valitaanko minut kouluun ja kävin autolla vuokraamassa vuokranantajan asunnon Porista kesätöissä maatilalla, mutta ajoin Poriin tekun muuhun opiskeluun ja kaverin kanssa ja hän oli. Hyvä juttu seuraa auto matkan ajan, päätin vain nopeasti, että mitä muuta kuin vuokraan tämän pienen puutaloasunnon Porissa ja menen takaisin illalla maatilalle, aamulla varmaan oli kuitenkin työpäivä. Illalla tulin myöhään syksyllä kouluun ja tuo kesätyö oli sesonki maatilalla sadonkorjuu aika, kun oli ruoka raaka-aineista kyse tuolla töissä, niin pääsin itse syksyllä Poriin aloittamaan. Koulunkäymisen pyöräilin koulun jälkeen Yyteriin pyörälenkin, olin 26-vuotias, tuo pyörälenkki oli 90 kilometriä 3 lenkkiä viikossa ja kävin usein tansseissa, palasin kuitenkin maaliskuussa takaisin. Halikkoon asumaan 1997 kevät talvella ja kesällä kävin taas maatilalla kysymässä työtä, jos haluat aloittaa kirjoittamisen. Valitse tekstirivi ja kirjoita oma tekstisi sen tilalle. È stata una vittoria alla lotteria che mi ha aiutato nella mia vita per 26 anni. Sono andato un giorno con la mia macchina per gli esami di ammissione a Pori e mi aspettavo che dovevo cambiare da Turku. Ho trovato un posto dove studiare e ho messo un annuncio sul giornale con un ragazzo ed era una buona cosa seguire l'auto durante il viaggio. Ho deciso subito che cos'altro quando affitto questa casetta in legno a Pori e torno alla fattoria la sera, la mattina probabilmente. Ho avuto una giornata lavorativa, la sera sono venuto a scuola alla fine dell'autunno e quel lavoro estivo era la stagione della raccolta in fattoria quando c'erano materie prime alimentari lì al lavoro. Quindi sono arrivato io stesso a Pori in autunno per iniziare la scuola, ho pedalato, dopo la scuola avevo 26 anni tuttavia. Ho ballato di nuovo ad Alicco nel marzo 1997 in inverno e in estate ho chiesto di lavorare di nuovo, se vuoi iniziare a scrivere. Seleziona la riga di testo e scrivi il tuo testo invece. Vuoi aggiungere un titolo? Dalla scheda stili nella scheda home. Seleziona lo stile del titolo desiderato. Questo stile è chiamato elenco con tag. 3.